No niin, terve. Ja tänään olisi agendana on tommonen alumiiniryypeeli, joka hitsaamaan vähän täytehitsiä. Se on pikkusen mennyt rikki. Tuohon nää vähän päivä pikkusen täytehitsailinkin. Ja siinä olisi vielä tuon verran on lähtenyt tuolta tavaraa. Niin siinä kun pistää kemppi laulamaan, että vaikka onkin Everlasti, mutta kuitenkin kempin kourilta laitetaan sieltä vähän virtaa suuremmalle. Ja sieltä otetaan sitten laatikko. Sitten katsellaan. Oho. Siellä on elektrodi. Semmonen. Saatana johan meni rautatikkusor. Perkele. Mutta joo, vaihtaa elektrodi. Tai sieltä pois, onkin punainen näyttäisi oleva. Tehdään punaisia. Laitetaanpa vihreä, kun näkyy näitä olevan vielä, niin käytelläänpä näitä pois. Muuten hyvä elektrodi, vaan isolla virralla tahtoo saatana tää äkkiä kulluu. Oikein sullaapi äkkiä tommoseksi. Eipä se nyt tarkentavan siihen, mutta no kuitenkin. No, tuon verran vähän ulos noin. Joo. Sieltä sitten kuule kekkoslasit päähän. No niin, tuo kekkoslasitkin saatu päähän. Ja on vimosen vielä. Joo, ikkä siinä autokorota täyte hitsaamaan ja antaa vähän esilämpöä siihen ja putsata tuo. Ja ruvetaan värkkäämään, sitähän se sitten pikkuhiljaa. Ensimmäisenä laitan kompuraa päälle, pitää laittaa pian räpäättämään. No niin, putsataan vähän tämmöisellä laitteella enimmät paskat pois ja sitten vielä pirralla vielä putsailla ja hitsailla ja katso onnistuisiko se tällä kertaa. Sitten aina muistaa pirraa pikkusen öljyä ottaa ne vähän pitkäikäisen. Nimittäin mä näitä halpaisia Biltema pirroja. Mitä ne 10-15 euroa kun mä maksaa. Yllättävän hyviä on, yllättävän hyviä. Ja sitten alumiinia kun pirraa, niin on ruukannut käyttää tämmöstä kynttilää. Tääkö pikkusen tyykkäs se tohon tervään, niin ei mene tukkoon sitten ollenkaan. Paljon mukavempi pirrat. Varsinkin jos enemmän pitää pirrata. Mutta joo. Mä rupean hieromaan ja hinkkaamaan näitä. Kato miten äijän käy, vaikka miten. No niin, tuossapa onkin mulla on tämmönen karkea sapluuna. Karkea sapluuna, että saadaan suurin piirtein sitä sen mallinen kuin se pitäisi olla.
Tuossa päästä nyt näkyy. Noin ikkään mä sen täytehitsaan ja karkeasti ensin suurin piirtein muotoihin, ehkä pikkusen yli isoksi ja sitten mä rupean veistelemään ja hioo se muotoihin ja monesti sitten kun ne saattaa olla pikkusen mutkella, niin joutuu vähän takoamaan, mutta semmoista. Mutta joo, minäpä jatkan tässä puuhastelua ja rupean tuo hitsaamaan tuo ja katsotaanpa sitten kunhan se on sillä mallilla, että sitä voi ruveta hiomaan. Joo, pistetään ramppa kalakattamaan ja ruvetaanpa taas puuhastelemaan. Mä tuossa parina jo täytä hitsasinkin tämän ja no tuota jonkun verran. Tuo pitää varmaan 2 senttiä täytä hitsata ympäriinsä. Ensimmäisestä mä leikkaan sen ja teen pellinpala siihen, mutta aika nopea sen saa kyllä täyteen hitsattuakin, ettei siinä. Jos se pellinpalan muotoilu sitten niin kaarvaksi, niin sitä saa takua aika kauan, että sen saa siihen istumaan. Ja sitten kun sen hitsaa, niin taas joutuu takomaan. Ja olenpa kun hitsaapi vaan paksummasti tuohon ja muotoileepi sen sitten. Niin sen saa just se, kun mäkin rupeerit on semmosia, että ne on keskeltä paksuja ja ne ohentuu sitten tänne niin loppua kohden. Niin se on se muotoileminen on sitten vähän omalla. Se on just jos paksusta pellistä sen korjauspalan tekee, niin sitä joutuu hiomaan sitten kanssa muotoihin. Niin se on. Teki niitä tai näin, niin se on persestä siellä. Persestä se on hiuo joka tapauksessa. Ja sitä ei pääse yli eikä ympäri. Ei tätä tuu mitään. Se autettu taas. Ihailee. Ja mun sapluunaankin tuli reikä äsken, kun tuli tuossa vieressä semmonen oikein hirviä sulaa klöntti tosiaan. Se sulaa öykäsi. Mutta joo. Ehkä siinäkin tällä tuohon taas hellille erota tinaamaan. Mä tinaan. No, eikä ole. Venäläistä hyppyä. Ei tuo. No niin, nytpä se olisi tinaattu. Tuossapa näkkeitä, miten paljon siihen piti vettää. Sähköjäniksen papana. Nytpä siinä on odottava kaikki muotoille ja siinä päästään jonkin sitten taas savoottaa. Ja kompure päälle. Joo, siinä on tossa ruvettu vähän työstämään tätä. Mä ensin tätä pirralla ajanut pahimmat patit pois. Pirralla ja sitten lamellilla aikalla lopuksi. Ja näkeekin tää toinen puoli täällä on karkeasti muotoiltu nämä lamellilla aikalla. Tänne pitää ensin karkeasti tosiaan muotoilua. Sitten lopuksi hioa ja hinkata oikein hyväksi. Otetaan pirraaminen, kun pirraa tommosella terällä, niin sitä lähtee tämmöisiä saakelin piikkejä, pikkusia piikkejä. Aivan älyttömästi, niin ne on sitten nämä käet ja kaikki kinttaat, niin ihan täynnä haalarit tommosia pikkusia pisteitä, tai noita pikkutikkuja, niin on se vittumaisia kyllä, saakeli. Katsotaanko hinkata ja hieroa ja pompataan sitten seuraavaan kohtaan, kun ne on hiottu ja hinkattu ja
on tuolla tasapainotuksessa sitten. Ollaan näitä onkin useampi. Täällä on jo pari korjannut näitä. Tämmönen se on se raaka versio niin sanotusti. Lähdetään sitten tasapainotuksessa, niin kun mä käyn tasapainottamassa, niin näistä vielä joutuu varmasti vähän hiomaan. Ja se on sitten sen ajan murhe. No niin, nyt siinä olisi tuo rupeli paikalla. Pyörää pelejä aina merkata tuo alinkohta. No ja tätä tässä on pyöritellä niin kauan, että se ei kertaakaan pysähdy samaan kohtaan. Sitten jos se aina pysähtyy samaan kohtaan, niin sitä sitten tietää, että siellä on se painava kohta. Mulla pitää lankerit hyvin rasvattuja, että ne pyörii. Pitää aina mahdollisimman eri vauhdilla aina kiskasta. Tai mä tiedän, pystyy samalla vauhdilla kiskasta. No, mä pyörittelen ristiin rastiin. Katsotaan. Hyvähän se, jos mä käyttäisin ihan jossain oikeassa potkurikorjaajalla, mutta näitä kyllä niin vähän. Vähän tulee korjauksia. Silloin tällä ja tuolla. Mä vaikuttaakin yllättävän hyvältä. No niin, nyt taas aika pyöritelty siinä ja kyllä se nyt se ei enää pysähtynyt samoihin kohtiin ollenkaan. Se oli, tässä oli vähän, tämä oli painavaa kohta, niin tämä piti pikkusen hiua ja muuten tämä oli kyllä aika makkeasti tosiaan sattunut, että ei hirveitä heittoja ollut. Vaikka tämä oli kaikista pahimmassa kunnossa, muistaakseni. Ainakin eniten piti hitsata tämän lapoja. Eiköhän se nyt mene taas niin kauan kunhan se on karikkoon ajettu tämäkin potkuri. Siinäpä ne olisi nyt korjattu ja viiksattu.